pitäisi pienet päivän nokoset ottaa tuossa. Nyt on vappaa päivän, niin huilat on vähän. Siinä valmistuu tänä aamuna kuvattu video. Varmaan, kun tätä katsotte, niin se on jo tubeessa. Mä kokeilin tuossa pitää esitellä vähän uusi ohjelma on tuo. Tai parempi uusi versio tuosta OpenShot Editorista, niin pitää sitä esitellä jossain vaiheessa. Mutta siinä raksuttamista. Joo, tosiaankin kävin postin ja kirjehän siellä oli. Metsämanille. Vanhalle. Ja nyt kunnon setää vieläkään on, mutta onpahan setää kuitenkin. Aukasin tämä sillä, että en vahingoita sisältä. Sälle minun puukko tuosi. Puukko ja kirves. Sillä olisi hyvä tämä näpätä tuolla se oli. Näpätä auki. Tuosta. Turpa. Komia kortti. Aika jännän näkö. Jaha, no minä varmaan voin tämän lukke, kun ei ole nimiä tässä. Äänekosken tehtaalla. Tämä kortti on valmistettu sellusta Äänekosken tehtaalta. Tehtaalla. Luetaanpas. Ehtoota metsämän. No ehtoota, terve vuo. Tuusnimen puuhapete. No niin, aina sitä jotta tullut askarreltuvaa. Seuraan ahkerasti juttujasi mielenkiintoisia ovat ja usein on naurohormat kovilla niin kuin silloin kun lammella luistimia laittelit. No semmoistahan se on, mutta turroomista. Turroomista se on pääasiassa. Hienosti olet klapintako hommat järjestänyt järkevästi. No, sanotaan, on järjestänyt sillä tavalla, niin kuin yksin pystyn mahdollisimman paljon tekemään siinä. Niin kun tarkoitus olisi aina, että ei menisi puolta vuotta tuossa puuhommassa, vaikka nyt on männäkin joku viikko, kun välillä on aina ollut, että ei ole pystynyt tekemään. Mutta ei sitä nyt hirveän paljon ole jäljellä ennen. Kuvaa joskus sitä kahvipensasta enemmän. On se komea. Isäsikö sitä hoitaa? Miten? Se on se kahvin teko. Meillä on vielä niitä kahvipapuja. On pitäisi paahton ja kokkeilla tullutko oikein takaa. Lepä nukuttaa päivä unet ottaa tuossa väsyttää. No eipä siinä isähän se sitä kastellut ja välillä on vaihdettu aina mullat siihen. Ja pitäisi nytkin isompaan astian vaihtaa se. Muutaman kerran on tämän, se on vanha puuhan se tuon. Äitvaino oli kotona vielä, kun on saanut jos se kahvipakettiin mukana on aikoinaan jakanneet tuolla jo edesmennessä kyläkaupassa, milloinkohan se olisi joskus 50-luvulla. Niin kun on kahvin mukana, niin on kahvipyöniä niin jakanneet muutamia. Niin siitä on lähtenä tuo puu. Eli se on vanha. Eli se on 50-60 vuotta, se kohta 70 vuotta vanha varmaan. 60-70 vuotta vanha puu. Nyt oikeastaan äitin kuoleman jälkeen niin kuin enempi teki. Niin kuin toissa kesänä, niin silloin teki hirveästi papuja. Ja nyt on tuas, niin on papuja. Niin kuin äitin muistia vähän sen, niin puukin vielä, niin viimeiset kahvit. On se tosiaankin, ei siinä nyt lannoittaa vähän sen sitä välillä ja kasteloa. Ja tosiaankin vaihtaa välillä multia sinne. Että semmoista se on se.
Mutta sen vaan, tuohon on aikoina, kun isä ja äiti asunut Kuopin kaupungissa vähän aikaa. Se on siellä tuo puu ollut mukana ja se on mennä kuolta siellä. Koska se keskuslämmitysilma on semmoista kuivua. Se sitä ei ole tykään. Se on kosteempi ilma on tämä puulämmitys. Niin se on sen takia, niin se on siellä sitten kasvanut ja kehittynyt. Ja se on kuin perheen jäsen jo tuu. Ollut niin, no on ollutkin paljon minua ennen ollut olemassa jo tuo puu. 20-30 vuotta ennen kuin minä. Niin tuota, semmoista se on. Osaatko ottaa koskaan rennosti, vai aina kun teet jotain? No kyllä minä, no kyllähän sitä aina, että se on nämä omat hommat, vaikka varmasti tuntuu toisista hirveästi tekemään, mutta ei nyt loppujen lopuksi. Se on semmoista oman aikataulun mukaan tehdä. Niin kuin nytkin, niin saattaa olla, että minä otan nyt noko, että sitten lähden tekemään puita. Niin se on, että ei nämä, ne pakkohan nämä on tehdä, vaikka ei huvittaisikaan, niin pakkohan ne on joka tapauksessa tehdä puut. Ja ne itsekseen sieltä ne puut tulee säkkiin, jotta poltettavaksi. Jossain vaiheessa ne työhommat aina tehtävä. Ja mukavahan se aina jotta aina askarrella aina. Välillä enempi ja välillä sitten vähempi, jotta kyllä tätä huiliaikoakin tullut. Ja se antaa tavallaan se mielekäs oma vapaa-aika, kun saa niin kuin oman halun mukaan tehdä, niin se antaa voimia myös niin kuin arkipäivän, arkityöhön sitten, niin tuota, tehastyöhön. Että en minä sitä nyt sillä tavalla. Vaikka nyt kyllä se väsyttää joskus aina pikkusen, mutta eihän sitä niin kuin sillä tavalla. Se on semmoistahan se on. Että pysyy niin kuin kunto kohdalla. Että aika hirveä, jos joutuisi jossain tuota, tai niin kuin viikonloppuna, eikä pystyisi mitään niin kuin tekemään viikonloppuna, että olisi jokin vaan rivitalossa asuisi, että ei mitään pystyisi tekemään. Niin. Äkkiä niin aika outoa olisi. Varmaan muutama viikonloppu menisi, mutta saattaisi olla, että rupeaisi sitten kohta. Ei se nyt oikein. En tiedä sitten, että mitä. Vaikea kuvitella, että ei minä sillä tavalla väsytä, mutta nukuttaa vaan. Ei väsytä vaan se, mutta nukuttaa vaan. Teillä on vielä sillä kyläkauppa, hieno juttu. Kuluttakaa ahkerasti se ulko-ovoja, niin ei käy kuin muualla. Ovet lopullisesti kiinni. No kyllähän se on, nythän se on se hyvää aikaa kyläkauppiaille vielä tämä kesä. Mä kuin pari kuukautta. Kyllähän teillä kun ei ole se. Ei asukkaitakaan tiellä ja tuota, joka, voi sanoa, että joka vuosi niin tyhjennöi mökkiä. Se kun kuollut joku vanhempi immenen, niin ei siihen ole kukkat tulossa. Kun eihän teillä mitään töitä ole, eikä palvelut ja ole minkäänlaisia, niin ei tänne niin kuin kukka. No me hullut, muutama hullu tiellä on, jolla nyt on sillä tavalla sattunut, että työt on löytynyt tuosta ihan kohtuu läheiltä, niin tuota, jollain tavalla voidaan teillä pärjätä, tapella ja pärjätä, mutta niin kuin yleensä, niin eihän mä, varmaan monet pitää tätä hyvin nostalgisena, tai niin kuin, mitenkin tämä nyt voit sanoa, tuota, semmoisena, tuota, että onpa hienoa elämää tuo, mutta kyllä, onhan se kesällä mennyt, mutta kyllä se on tuo, 8-9 kuukautta vuossa, kun on täällä lunta ja pimmetä, niin ei se välttämättä niin ihan nyt herkkuvaa ole sitten. Tai niin kuin monet kaupunkilaiset, jos käy muualla kesällä, niin arvoin, että onpa mahtavaa tämä. Ja tuota, tuommoista, mitenkin nyt voisi sanoa, no että hävisi nimi piästä, päissäin hävisi nimi, niin tuota, ei se mitenkään niin hirveän ihannoa elämää, jos loppuun lopuksi. Ja sitten Tillo on noihin rommuin kanssa tapella tiellä on. Se nyt on tietysti se. On se toki kyläkauppa, niin se taitaa olla, että ne sairastellaan. Niin jo sen takia niin ruppavat lopettamaan ja rajoittavat tuota aukioloa. Turullista jatkoa. Terveisin Metsätär Saarijärvi. No niin. Semmosta.
Eihän siinä. Terveisiä vaan sinne Saarijärvelle ja tuota. Semmoistahan se on. Aika tukeva kortti. Varmistettu sellu. Joo, tämä menee seinälle tuohon ja tuota. Kiitoksia sinne Metsättärelle, Suorijärvelle ja minä jatkan täällä tätä taistelua vielä metsien keskellä, niin tuota. Ja nyt aion pienet torkut ottaa tuossa, sitten lähden sahoamaan puita. Tuo jauhaa tuossa tuota mahtavaa videoa, josta on niin kuin, kun maailma puhuu siitä. Näin.